No mulla oli joskus semmonen ihanen bändi kuin Johnny and the Hurricanes. Amerikkalainen orkesteri. Sitten mä katsoin niitä. Sitten tota oma bändi koettiin veivaa, niin mä oon kellaisten nimijuttuja. Mä sanoin jätkille, että jokainen voi keksiä jotain nimiä ja panee lapulle ylös treenauskämpää tsiikettä. Sitten mä ajattelin, että mä ehdotan tota, koska tota, mulla oli semmonen fiilis, että sitä bändiä ei enää, ne ei enää soita silleen. Se Johnny and the Hurricanes. Ja sitten mä ajattelin, että pannaan vielä yksi kirja vähän niin kuin Vinksin Vonksin sinne sekaan. Kun se mun mielestä vaan soundasi niin hyvältä. Hyvät ystävät, tänä iltana Helsinki-televisiolla on ilo esitellä teille kolme kaveria, joita voidaan kutsua 70-luvun sensaatioiksi. Miksikä sensaatioiksi? Kaikki levyt, joita he ovat tehneet, ovat tulleet kultalevyiksi. Yhtä lukuun ottamatta ne ovat myöskin timanttilevyjä. Eniten myytyä plattaa on myyty 130 000 kappaletta. Hyvät katsojat, tänä iltana Ile Kallio, soolokitara. Kisse Häkkinen, basso. Remu Aaltonen, rummut. Ja yhdessä Hurricane! Kova veto. Itsekin mä oon pikkusen rämpyttelen kitaraa, niin mä kyllä pystyn aavistamaan ja ymmärtämään, miten kun sä tuolta ylhäältä hakkaat, siis koko biisi läpi noin, niin eikö sun puutunut kaikki paikat? Puutu. Se oli, joo, se oli tämän bändin, mä puhun koko ajan siitä kompista, koska se oli yksi helvetin tärkeä elementti Hurricanesissa, niin se perustui myös, totta kai Remun rumpukomppi oli kaiken sydän, mutta mun ja Kissan juttu perustui siihen, että siis sä lyöt kaikki nopeat 800 iskut ylhäältä alaspäin. Et siinä ei päässyt, niin kun, välillä oli pakko niin kun muutama vetää, että sai rentoutettua käden, mutta kyllä se oli, niin kun, jos tänä päivänä rupeaa yrittää, niin kyllä mä yhden biisin vedän, mutta sit pitääkin jo huilata. Niin. Ja samoin tuo Remunkin homma, se on kyllä, se on vähän niin kuin olisi heinätöissä. Siis kyllä. Hyvää työtä, laulaa vielä, mutta siis koko kädet, kun se pannuja hakkaa, niin Kyllä se lähtee hartioista toi Remun niitti, että se on kaikki on sellaisessa. Ja se, mikä tuossa on niin kuin helkkari ihaltavaa, on se, että se kuitenkin laulaa tosi makeasti ja niin kuin tavallaan slungisti, samalla tiukasti. Mutta niin kuin se ei tekisi mitään muuta ja kuitenkin se vetää kahta komppia koko ajan ja laulaa musta niin kuin hyvin hyvällä soundilla noin. Musta Remu on, niin kuin, kun ajattelee koko Suomen, niin kuin rockin historiaa tai vaikkapa iskelmänkin historiaa, otetaan koko populaarimusiikki, niin se on, jos ei niin kuin kansainvälisiin, niin ainakin yksi kansainvälisimmistä laulusaundeista. Että se mun mielestä kelpaisi niin kuin mihin tahansa bändiin tuolla suuressakin maailmassa. Silloin se oma soundi, mikä on, se on vaan, se joko on tai ei. Joo. Yleensä se on niin aina, ettei mikä ole sitä, miltä se näyttää. Että en mä tiedä, onko toi mitään hurjaa nyt ollut, mutta meillä oli vain järjestys kaikissa asioissa. Kaikki piti tehdä helvetin hyvin. Mä oon vähän semmonen puupää, että mä niinku haluan, että kaikkea sitten, jos tehdään, niin tehdään kunnolla. Oli hirveet köörejä, mitä meidän messissä liftasi silloin joskus aikoinaan, uskomattomia matkoja. Mut sit kuuluu ihmisiä nuoruuteen, se on hyvä, että ihmiset liikkuu.
Oikeat palaset oikeassa kohdassa, niin kyllä silloin lävähtää niin tuommoinen hyvä juttu saa tehdä tehtyä pienemmälläkin ja vaatimattomammalla kalustolla. Yleensä nykyään kaikki tietokoneet ja kaikki tuommoisia hirveän hienoja laitteita joka paikassa, kun pömpeleissä ja lafkoissa ja kaikissa, mutta vittu niiltä ei mitään, kun kukaan saa käyttää. One, two, three! Hey, little sugar, you're so kind of sweet. You know that my baby walking down the street. When I get you in my arms, I wanna leave. Go insane, cause I can't leave. From the cruise event, I throw you like a nuclear fire through the air. When I get you in my arms, you better be well. Go insane, cause you're take a ride, jump my bed. Put me up on the cup and don't be late. I'd be mad if I had to wait. Come right now, cause I'm I had to.